Me osataan kanyloida. Osaako Reksi? Tämä on Reksi-haaste. Ensimmäiseksi on tärkeää, kaikki sormukset ja tommoset pitäisi ottaa pois. Ja sitten desinfioidaan kädet. Nyt mun ei tarvitse mennä saunaan huomenna, kun mä oon pessyt kädet jo kerran tällä viikolla. Tosiaan tämmöisellä desinfiointipyyhkeellä aina puhdistetaan alue ennen kuin, tai se alue, mihin pistetään, niin puhdistetaan ensin. Voitaisiin avata teippi valmiiksi, minkä avulla se kanyyli pysyy hyvin paikallaan. Just on tärkeää avata silleen siististi, että kanyyli. Kyllä, tuohon viereen valmiiksi. Keittosuolaliuosta siellä sisällä. No. Tästä meidän pitäisi täyttää tämä ensin tämän avulla, että sit ei mene potilaaseen hirveästi ilmaa. Tästä tämä korkki. Noin. Noin. Laitetaan ensin taas kiinni, että ne verisuonet näkyisi vähän paremmin. Näin. Menee joku vanhalta tekijältä. Sitten kokeillaan täältä, että mistä mahtaisi löytää hyvä semmoinen suoni. One eternity later. Täällä, tuolla. Oi, siellä on suoni. Nyt mä löysin. No, niin puhdistetaan siitä kohdasta, mihin ollaan sitä kanyyliä laittamassa. Jos tässä tehdään haaste, niin sairaanhoitajakollegani pärjää tästä paremmin. Vertakammi on. Mulla tulee verta. Oi että. Wow. Mahtavaa. Lähtee paikoiltaan, mutta ei se mitään. Noin, yes. Sinne vaan tälleen painellaan pikkuhiljaa sinne sisään. Just niin. Ensimmäisen nämä tämmöiset pitkulat-teipit. Niin, näin. Ja sitten se laitetaan tuohon siivekkään päälle. Okei. Näin. Sulla meni muuten ihan hyvin, mutta hiukan se kanyyli sieltä lähti paikoiltaan pois. Mutta muuten tää on sillai tosi siistin näköisesti laitettu. Oikein hyvä. Noin helppo se kanylointi oikeasti oli. Potilas on tällä hetkellä hengissä, käsi pikkusen kuoliossa, mutta näitä nyt sattuu silloin tällöin. Haluaisin nähdä, miten ammattilainen tämän tekee, eli Kati Diakissa. Tämä on Reksi-haaste sinulle.